Mut kiis moi! Mä oon Saara Rainbow Suomesta ja tänään mä opetan teitä tekemään tämmösen tosi ihanan safiirikorun. Mä sain idean tähän koruun Loom Bands for Life -nimiseltä Instagram-tililtä. Ja hän siis teki melko samannäköisen korun, mutta se on kuitenkin erilainen. Sitten Instagram-tili, jonka nimi on Luumailua, opetti mulle, miten tehdään se Loom Bands for Life tekemään korun. Ja mä sitten päätin, että mä teen siitä tämmöisen korun. Elikkäs tämän korun alkuperäinen keksijä olen minä, mutta joo. Tämän tekoon tuu tarvitsemaan lenksuja, koukun ja klipsin. Ei muuta kuin vaan aloitetaan! Tänään väreinä mä käytän kultaisia, spearmint ja solarlenksuja. Ja mä aloitan siis kultaisella, sitten käytän näitä solarlenksuja ja sitten lopetan tän korun näillä spearmint-lenksuilla. Jos sä haluat, sä voit käyttää kyllä enemmän kuin kolme väriä, mutta mä tykkään miltä tää näyttää kolmella värillä. Aloitetaan tekemällä ihan perusketjukoru. Elikkä twistaa yksi lenksu koukun päälle näin, sitten ota toinen lenksu ja vedä toi twistattu lenksu ton yhden lenksun päälle. Palata molemmat päät koukun päälle. Ja sitten vedä yksi lenksu kaikesta siitä läpi, mitä koukun päällä on. Palata molemmat päät koukun päälle ja jatka tätä siis niin paljon, kunnes tää koru on sulle, no, aika pieni. Ja itse siis käytän 22 lenksua. Ja joo, mun ranne ei oo kyllä niinku mikään maailman isoin eikä mikään maailman pieninkään, semmonen keskikokoinen. Näin, nyt tämä on aika pieni. Ja sitten kun tää on sun mielestä valmis, niin ota klipsi ja laita sen niihin lenksuihin, jotka on tällä hetkellä koukun päällä, ettei tämä sitten lähtisi purkaantumaan. Seuraavaksi katso, että tää koru menee näin, eli tää klipsi ei oo näin päin, vaan tää on silleen vaakatasossa. Näin. Ja mene suoraan alas. Sitten laita toi koukku tosta ihan ekasta lenksusta läpi. Seuraavaksi ota yksi lenksu sitä väriä, mitä sä haluat käyttää tuohon toiseen riviin ja vedä se vaan tosta läpi ja tee siitä ihan rento solmu vetämällä toi toinen puoli toisesta läpi. Näin. Seuraavaksi ilman mitään pyörityksiä kautta twistauksia kautta mitään semmoista, niin mene seuraavaan silmukkaan. Näin. Noin. Ja vedä taas saman värinen lenksu kahdesta kultaisesta lenksusta läpi. Ja nyt pitäisi olla siis kolme lenksua koukun päällä. Ja vedetään ihan eka lenksu kahdesta seuraavasta lenksusta läpi. Tää muistuttaa tosi paljon lumigurumin tekoa, mutta joo. Seuraavaan silmukkaan. Taas sama homma kahdesta ekasta läpi. Molemmat päät koukun päälle ja kahdesta läpi. Ja tätä siis jatketaan niin pitkälle, kunnes ollaan täällä alussa, tai onkohan tää nyt sit loppu. Ja nyt mulla on siis enää vaan yksi lenksu jäljellä ja tää on siis tää, missä on toi klipsi. Ja laita tämäkin koukun päälle. Näin. Ja vedä siitä sitten yksi lenksu läpi. Molemmat päät koukun päälle ja solmu. Näin. Ja sitten irrota tää klipsi, joka on tuossa keskellä ja kiinnitä se siihen. Näin. Sitten palaa takaisin tähän alkuun ja laita koukku tosta
ekasta valkoisesta läpi. Elikkäs tästä näin. Näin. Ja nyt tehdään siis sama juttu, mikä me tehtiin äsken. Elikkäs lisätään vaan yksi riviä. Mutta siis tää tehdään eri värillä, jos sä haluat. Jotta tästä videosta ei tulisi liian pitkä, niin tämähän on kaikkea samaa, niin laita tää video nyt pausille ja tee tämän rivi loppuun ja sit palaa katsomaan tää video loppuun. Okei, tältä tää mun koru näyttää tällä hetkellä. Ja nyt jos sä haluat, niin sä voit lisätä näitä riviä vaikka kuinka paljon, mutta mä tykkään miltä tää näyttää nyt, joten nyt vaihdetaan puolta. Elikkä sama juttu, mennään tästä ekasta lenkusta läpi. Valkoinen lenkus läpi ja solmu. Mutta sitten, jotta tämä näyttäisi samalta molemmilla puolilla, niin kuin tässä, meidän pitää tehdä vähän eri juttu, mikä me tehtiin tälle toiselle puolelle. Elikkä me mennään täältä takapäin tähän silmukkaan. Kun äsken me mentiin täältä niin kuin etupuolesta, niin mennään täältä takapäin. Ei halua tarkentaa. Muuten kaikki on aivan samaa, mutta muistat vaan mennä täältä takaa, niin sitten tulee samanlainen kuvio. Otin vihreän tossa. Ei näin. Siis tässä SolarMix-pussissa niin nämä lenksut on tosi helppo sekoittaa, varsinkin toi vihreä ja valkoinen, tosi samannäköisiä. Mutta joo, toivottavasti te nyt ymmärsitte, että miten tää tehdään. Ja joo, tee tämä rivi loppuun asti. Ja tule sitten katsomaan tämä video loppuun. Koska joo, tässä sitten niin kun tehdään samaa. Ja sitten tästä tulee liian pitkä, joten joo, laita video pausille, tee tämä loppuun asti ja tuu sitten katsomaan loppuun. Näin. Ja tosiaan tämän rivin mä lopetin silleen, että mä tein tuohon vaan solmun. Mutta tää on siis väliaikaisesti. Ja nyt tehdään tähän viereen samanlainen rivi, mutta siis eri värisellä lenkulla. Näin. Ja takaa. Näin. Ja sitten ihan perussolma. Ja taas jälleen kerran nyt. Laita tämä video taas paussille ja tee tämän rivi loppuun asti ja sitten tulee katsomaan tämä loppuun. Tadaa! Nyt mä tein tämänkin loppuun asti ja nyt mä otan vaan tämän lenkin täältä pois, jonka on siis solmussa. Tarkennaan. Haloo! Niin. Otan tän toisen pään tänne koukon päälle. Vedän sen siitä vihreästä lenksusta läpi. Sitten palautan molemmat päät koukun päälle. Teen siitä solmun. Näin. Ja sitten laitan myös ton vastakkaisen lenksun, joka on klipsissä, niin koukun päälle. Otan klipsin pois. Sitten otan yhden kultaisen lenksun ja vedän sen niistä molemmista läpi. Ja sitten siihen pitää vaan laittaa klipsi ja periaatteessa tämä koru on valmis. Mutta tietenkin pitää vielä löytää toisesta päästä tonne. Aloituslenksu ja laittaa se klipsin toinen puoli tuohon. Ja nyt tämä on valmis. Musta nämä korut on tosi ihania ja mä huomasin, että kun mä käytin tässä vihreitä, sit valkoista ja kultasta, niin mä olisin voinut aloittaa punaisella, sitten tehdä valkoisen ja vihreän. Ja siitä olisi tullut tavallaan semmonen vesimelonin välinen koru. Mutta joo, toivottavasti tykkäsit tästä videosta ja eipä mulla muuta. Heippa! Me nähdään sitten seuraavassa videossa.